sieltä se talvi taas hiljalleen saapuu näillekin main. Ei se kyllä vielä varmaan jää, mutta ihan hyvältä näyttää nyt tällä hetkellä. Tuommoinen hauska lumihaituva kerros peittää kuusenoksia ja muuta kasvillisuutta tässä. Hauskan näköistä kyllä. Mä odotan tosi paljon, että pääsis jo hiihtämään, että mä oon niin vanha, että koululiikunnan jättämät traumat on unohtunut ja tykkään tosi paljon hiihtämisestä. Kello on 4:30, on jo ihan hämärää ja tunnin päästä on pimeätä sitten. Tää onkin mulla nyt niin kuin ensimmäinen pakkasreissu tällä talvikaudella, että lupailee semmoista -6 astetta yölle. Sitten vähän tuulta siihen päälle, niin ennusteiden mukaan sitten se yhteisvaikutus olisi joku semmoinen -10 astetta. Nyt ei kyllä tuule yhtään, että saas nähdä sitten, alkaako yötä kohden tuulemaan. Olisikohan se korkeus hyvä tässä? Aika hyvä. Vähän on jalat irti maasta. Eikä se haittaa. Mä vaihdan itse asiassa nyt talvikatoksen mun riippariin, että mulla on hyttysverkko täällä tietenkin ollut paikallaan niin kuin kesän ajan ja vaihdan talvikatoksen. Se on siis suurimmaksi osaksi umpinaista materiaalia ja sit siinä on niin kuin pikkukaistalle vaan verkkoa sitten hengittävyyden takia. Mutta se on niinku paljon suojaavampi sitten tuulen kannalta ja sillä lailla, niin se on se niinku pointti siinä talvikatoksessa. Se kerää tietenkin heti sitten kondensiokosteutta tosi paljon ja sitä on aina aamulla sitten jäätyneenä siellä riipparin sisäpuolella, mutta sille ei oikein voi mitään. Mua ei tässä talviretkeilyssä niinkään häiritte se kylmyys, mutta toi pimeys käy välillä niinku tympeeksi, että on vaan niin pitkä se pimeä aika ja sillä lailla, että mä oon ajatellutkin nyt tälle kaudelle niin kuin enemmänkin semmoista tyyliä, että lähtis vasta myöhemmin illalla niin kuin liikkeelle, että ei lähtiskään suotta niin kuin istumaan sitä pitkää pimeätä iltaa ulos, vaan lähtis myöhemmin vasta liikkeelle, sit nukkuisi yön yli ja panostaisi siihen seuraavaan päivään, että sit kun on valosaa, niin olisi niin kuin ruokatarpeet seuraavalle päivälle ja muutenkin aikataulu järjestetty sillä lailla, että ei ole mitään kiirettä sitten ja näin, että olisi se kaikki se valoisa aika niin kuin käytettävissä sit suoraan heti siitä kun herää ja sillä lailla, että semmoista aion tässä nyt testailla. No nyt tällä reissulla mä oon vielä tämmöisellä aika perinteisellä tyylillä liikkeellä, että tulin just ennen niin kuin hämärää tossa ja pitkä pimeä ilta edessä, mutta mulla ei sit huomiselle ole mitään, että voin kaikessa rauhassa sitten viettää sitä huomista päivää ulkona.
Mulla on paistinpannu tuossa mukana ja mä ajattelin tehdä ihan simppeliä ruokaa vaan, että paistan pannulla vähän juureksia, mulla on tuossa porkkanaa, lanttua ja muuta ja sitten tämmöistä porsaan suikalelihaa siihen sekaan ja sitten tulista takokastiketta siihen ja toivottavasti tulee ihan hyvät sapuskat sitten. Mä ajattelin nyt kuitenkin ensin pilkkoa nämä juurekset ja keittää niitä hetken, että niistä tulee pehmeitä varmasti sitten. Mä en tykkää, että ne jää koviksi siinä sitten pannulla paistaessa. Mä lämmitin pannun ja sulatin vähän tuommoista kirkastettua voita siihen. Sitten noin juurekset oli kiehunut hetken aikaa, niin mä laitoin ne pannulle ja lisäsin ton lihan. Mä en nyt vielä laita takokastiketta. Mä lisään tätä sitten vasta myöhemmässä vaiheessa, että mä alan pikkuhiljaa paistaa noita nyt tosta ja lisäilen tomaattikastiketta vasta sitten myöhemmin. Tää mun lusikkani on vähän pahan näköinen, kun se on ihan musta tosta, mutta tässä ei ole mitään vikaa. Siis mä oon tehnyt tän vaan sillä lailla, että mä hiilytin lusikkaosaa tohon kuoppaa. Että mä otin nuotiosta niinku kekäleitä ja laitoin tohon ja sitten puhalsin siihen ja pikkuhiljaa niinku hiilytin lusikkakuppia tohon. Ja se on niinku pesty ja hiottu sen jälkeen ja näin, että siitä ei mitään irtoa, mutta se vaan jäi tommoseksi tummaksi sitten tosta kohtaa. Hyvää tuli. Just sopivasti on potkua tuossa kastikkeessa. Ei ole liian mietoa, mutta ei sit mitään semmoista tulistakaan. Mä tykkään nykyään pitää tän nukkumaan menemisen tosi yksinkertaisena ja tällä kylmällä ilmalla vielä, niin mitä helpompaa ja nopeampaa, niin sen parempi. Eli mä tyyliin potkin kengät pois jalasta ja otan takit pois päältä ja sukellan makuupussiin, eikä mitään ylimääräisiä vaiheita siinä. Nyt mulla on tämmönen välikerrostakki myöskin päällä, niin mä otan sen pois. Ja takit mä laitan sitten tänne riippariin sisälle, tänne polvien alle, niin pysyy lämpimänä siellä ja mulla on aamulla sitten lämpimät takit tässä ja riipparissahan on muutenkin parempi nukkua useasti sillä lailla, että on vähän jotakin niin kuin myttyä polvien alla, niin se tukee jalkoja sitten hyvin. Aamulla on sitten hyvä nousta, kengät on ainoat sitten kylmät, että mulla on valmiiksi lämpimät vaatteet päällä, lämpimät takit tässä, kiskasen tosta päälle ja kengät sitten on kylmät, mutta kun on muuten lämmin äijä, niin eipä siinä mitään ongelmaa sitten ole. On kyllä kaunista ja rauhallista. Nämä aamut on yksi suurimpia syitä, minkä takia ylipäätään retkeilee, että se on vaan niin hienoa aina herätä täällä luonnon keskellä.
hyvää vahvaa kahvia. Sitten vähän munakokkelia tästä.